Lähkö takkarahopa liehkimän. Jeruimus oktiiko teivenohta alma. Munin mähtän erao kaiväsuu jälmi raavas. Mun tjutsan takko suu optas ja son tai kaatsalta vuulosin olles muu identiteetta. Lähkö takkarat opa liehkimän. Rehalatsat mun litsin hälitän västidi ja hui ilkadit. Ja tjäjehi mä oon ollut, et kaatsalta pavtsaattiin muu. Mun litsin hälitän tatja sun jähte, känske munin liehtääs ja tuu mielata pere konstosa tunja ja talle varra litsin puremus fitna tuäktäris. Mun litsin hälitän muittali sun ja mä oon ollut, et kaatsalta pavtsaattiin muu ja susilla makkärke rekti järrahtan. Mutta mun toutena te musiilan veijolasvuohta tahka nie. Taninko toutena te mulletjen varra aina oktavuohta suu ja sämikulttuura kaskas. Mus lei aina luntto tilalasvuohta ja mun kärten västitit äralahkai. Mun tietuske västitin suovalatsa ja moji jälmiin. Taninko inhäälitän nanne stereotypia säämelatsain ket laukkasuve jo ehkä ässis. Stereotypia, milla iesaltes riedän puo säämii voikahvo tai toelmama ja tasalaktasetti reaksumnai kiechil. Manintii laukkasuva pehtet. Munhan tussa hälitin kutnejahtihtiin kulttuura. Tätä se alkaa olla saattaa mangimus jaa ja eikä hui ohpisin. Enta lihke sämi symbolai vastuhkia vahemii oktavuotas. Muhtun säämihla almolatsa faastasan tai tähpähusai ja olta semmo stereotypia säämälatsai piirala almot mii tuusii tihten immora enta lihke sosiaala medias. Mun hälitän alkos muihteli tikkiitä manimuut tahka nuomii tahkat. Ja kun mun halan miiste, mun tarkkuhan tusse tai olmuikei toimavui mun toptan, taninko imulla riftesolmos halla viisosäämii pielis. Sämi kulttuurala härki. Mii ähla Oulus. Ja min almohla kartan historias assimilasumna. Mis ilahieseltes iera veijolasvuohta jerao suotjalihmin kulttuura. Julkehtäi vasto itmärtusaija. Ja maittai koasnu faastasit. Mis ilah veijolasvuohta kuoltii oftae sämekulttuura symbolai pastu kievahämetahje feikkäkti tähpähusa fuomaiskähtä. Muutu ihan mii puohjaska vuotas pere tohke hivtsimehtan viiso ja etsaame tuoimmaion tiftasimmehtan jatkasuvat. Inke min tarkkuuhahte jo ehkä oftaskas olmo tuoimmaite kalkävälti pielita tai kalkat suikkotit, mutta josta tahpähuva joa tottus olmopielista ja muutui almolatsahte, ihmisla iera veijolasvuohta otsuikkotittan. Ja tietuske, täkkär tähpähu saitta alo, maittai laktosuve touttuut. Mänkii säämii oktasas orru munjehui personalas. Ja kalmun laukkasuvan koasnu, mutta musalla rektilasa mullan olmos. Jos muu riefti ei olla suva, tai he kinjoipa tahtul laukkasuhte muu, tai he jos mun vaikka ei vaan vassi saa, että joo, mun otsan laukkasuvat. Mutta aipa se oma lahka jo mun otsan laukkasuvat, ja mun otsalla maittain moofta, tai he kiihtevas, tai he mooraslas, tai he suhtan. Jo ehkä olmos, lievoika vuotta, toutat. Ja tanni isähti kiiräjät.
Mutta jos muun tottan jöitä, te tahan ila ootas, ie tansähte manke taafuus kievahit olles almoa vuestä. Ta vättis vuotta jeseltes pahtaa ja taas sahte, momiin sääni kentojuvoit nuahte, ahtes pahta tilli, ahte säämii voista stereotypia riätä. Vara okta valtosiivainla tahmoo media challa tai piirra. Outamerkka tihtii säämit laukkasuve, säämis suhte, säämis vaasisketje, säämis riitalihja, vaitalihja, nuottos kuului, millä tahkojuvon subjektan. Ko miin melas vas alma ootas liivtsjahte säme kulttuura symbola kievahet ja postuut. Kulttuuralas suola tä mi ilah velke miettää tahje säämi reftit äi olla suva. Tietuske olmo välte tai äsi justa numo media tän muihtala. Ja mun näitten tankeahte ilhalo älki itmirtihahte manimi tahka numo mi tahkat. Mutta tanmunin ätteahte manini tästä sähte jarrat. E antalihke, kun tjälle oltasi veha tai piirra, kalkkasi illat erenomais tärki, ie vaheiske välti pieli. Ifalkie tahtul häli nanne stereotypia. Vasto mielako vai ästä tämä tihte lifche muumella sui tehalas jahte. Lifche kaunomismaittai alma ja objektiivalas tiehtu. Stereotypia ja outa kattui iisähte tivuhtus ja puherre tahtuin, mutta ta käipitä paitsi tuoimmai ja nuppästu sai. Iedä notsosi kuoltihtus ja min säämi etsamme hartujaala. Eihän mislah takkär parkon ja manjami leppeseimme tiedu. Okta kansta lifche tahatte soimalas ahpaplanas lifche faarusmaittai siis tuolu säämi kulttuurapiirra. Tai mo liitse jos min puos suomas kuvlajon mi sahtaisimme avuti säämi almo päivä. Kiitos se säämi kuvlus. No stereotypiahan ivel oktolehnu verrai. Mutta la era ashi tikti tan vaihkuhi min lähtemi ta he tasamo mi kulahalla nuppietämät. Mänkillä fuomasanatte tai saastallamiin. Kos Sápmelas la jo alkoalmos nautojuvon tusse laukkasuvan olmosente tai saastallami isähte jesältes optiti hopa jermalas argumentajon. Puohmin fakta argumentat mettihuvoji ja tai nautojuvoitus tusse min tovtuisiste riätan pielustussan. Tasaove laasihadan ahte mänkii tai saastallamin millat unni lous. Te tillillä viehka ääpäyttäläs. Valtoalmaa oftastätti tuohkinla aalo tuorja. Olmohke juurtasi säämä voihkai ja mi pähtsi vas okto. Komi hallahmiin riftii piirrate, okta vättis vuotta lii tahahte, min riftilahu järalaanat. Miis iila veijolas vuotta tjälli, min laahkat hevstai, min riftit vuotutuva paitse säämii oktasas suohpamusaitta. Outamerkka tihtii suoma liekka hähpäsuhtinla suoma laamelti kiltajuvon, mutta sämekulttuura symbolai kievahämmelatusse moraalan julkatusaivoista. Mie sähte vuodostalla min täävi laain, mi sillä takkär tuort ja mi verte vuodostalla tän muhtun eralahkai. No tästä jos min riefti ja täävi äi tottastuvo tai he tohkehuvo, te orruahte olles min kulttuura i arvostuvo.
rähkis etsat, vai uhpaa rähkisti mai ierai, toi mä mun mielestä maittai tääs. Mun jaakkan tasaatte, jos jo ehkä hachas liitse vähä vuere oktavuotta etsas kulttuuriin, liitse älkkiit ahpa maittai arvosti nuppikulttuura. Mun hälitanke rakkasmahtihtiin, tiin puhkai uhpais nuva tiin kulttuuriin, ja smehtahatte, mitäs lie tehälas ja makkär arvo tas lie. Smehta vaikke tannahte, moa orosi jos kinju iera määrätivtse. Makkär nuolkatusa tuu kulttuuras lie. Moodat tuumelas orosi, jos kinju iera otsosi määrätit, mitäs lie tai he iljet tehälas. Kiitos.